Suomessa vietetään itsenäisyyspäivää 6. joulukuuta. Se on pyhä päivä, eli monilla on silloin vapaa päivä. Itsenäisyyspäivä on Suomessa liputuspäivä. Suomen lippu on sininen ja valkoinen. Sininen symboloi sinisiä järviä ja valkoinen symboloi valkoista lunta. Suomi itsenäistyi vuonna 1917. Suomi täyttää tänä vuonna 108 vuotta. Suomi oli ennen osa Venäjää, mutta vuonna 1917 Suomi sai itsenäisyyden. Suomesta tuli oma maa. Itsenäisyyspäivään liittyy Suomessa monia perinteitä. Illalla monet sytyttävät 2 sinivalkoista kynttilää ikkunalle. Ne poltetaan ilta 6:00 ilta 9:00 asti. Tämä perinne alkoi vuonna 1927. Monet vievät myös kynttilöitä sankarihaudoille. Itsenäisyyspäivänä voi aina katsoa elokuvan Tuntematon sotilas telkkarista. Se näkyy kello 12 kanavilla Yle Teema ja Fem. Tuntematon sotilas on Väinö Linnan kirjaan perustuva elokuva ja kertoo Suomen ja Neuvostoliiton sodasta nimeltä Jatkosota. Toinen tärkeä perinne on itsenäisyyspäivän juhlavastaanotto, jota kutsutaan myös Linnan juhlaksi. Se on juhla, jonka presidentti järjestää joka vuosi Helsingissä, presidentin linnassa. Ensimmäiset Linnan juhlat pidettiin vuonna 1919. Presidentti kutsuu juhliin erilaisia vieraita, kuten poliitikkoja, urheilijoita ja veteraaneja. Monet suomalaiset katsovat Linnan juhlia televisiosta. TV:ssä näkee, kun vieraat saapuvat ja kättelevät presidenttiä. Linnan juhlat alkavat tänä vuonna noin kello 6 Yle TV1-kanavalla. Hyvää itsenäisyyspäivää kaikille!